12 kiloa ruokatukena. Punainen Risti jakoi chanalaiselle helekeläiselle elintarvikkeita. Toimenpiteen tarkoituksena on tukea yksinäisiä ja vähävaraisia vanhuksia. Pakkauksessa on teetä, sokeria, jauhoja, öljyä, tattari, puuroa, makaronia, lihasäilykkeitä ja sokeroitua maitotiivistettä. Yhteensä 12 kiloa. Prääsän piirin Chalnassa aktivistit jakoivat eläkeläiselle ruokapaketteja. Tuki on tarkoitettu vain niille vanhuksille, jotka saavat eläkettä enintään 10 000 ruplaa. Meidän on tuettava toisiamme. Pilottihanke toteutuu Venäjän Punaisen Ristin ja Punaisen Ristin ja Puolikuun kansainvälisen federaation tuella. Partnereina Savon-Karjalan SPR, paikalliset viranomaiset ja paikalliset veteraanineuvostot. Se on alkanut viime lokakuussa ja päättyy ensi tammikuussa. Tukea aiotaan luovuttaa Karjalan 7 piirissä, muun muassa Prääsön, Puutosin, Karhumäen, Aunuksen, Kalevalan, Belomorsken ja muihin järven piirissä. Kaiken kaikkiaan avun saajia on 2107 eläkeläistä. Nämä piirit valittiin kartoituksen perusteella, eli me katsottiin, missä päin kaikista eniten on tarvetta. Ja sitten vielä yksi kriteeri oli se, että katsottiin, miten paikalliset viranomaiset ja paikallisen Punaisen Ristin osastot toimivat keskenään. Hankkeen yhteydessä Punaisen Ristin aktivistit ostavat eläkeläiselle myös hygieniatarvikkeita, tukivälineitä sekä auttavat pikkuremonteissa, kuten ikkunalaisin vaihdossa tai portaan korjauksessa. Utuutena on myös lain opillinen neuvonta. Aktivistit myös kehottavat yksityisyrittäjä kiinnittämään huomionsa vanhemman sukupolven ongelmiin ja liittymään hankkeeseen. Евгения Фофонова, Дмитрий Лещинин, Роман Савич, Кирилл Меншиков. Вести Карела, Прешен, Пиристе.